Jouhunen tervehdys täältä meidän kotisohvastudiostamme. Olemme Annukka ja Tommi Suonpää. Hei vaan. Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tänään puhumme aiheesta Marian kohdusta halveksittujen auttaja Jeesus. Tässä puheessa me paneudumme seuraaviin asioihin Raamatun joulun ajan tapahtumissa. Mitä enkeli ilmoitti Marialle Jeesuksesta? Mikä oli Marian vastaus? Pohdimme Marian kohdun merkitystä ja sitä, miten Jeesus haluaa tulla sinun elämääsi. Ensiksi tarkastellaan, mitä enkeli ilmoitti Marialle Jeesuksesta. Ja luen nyt Luukkaan evankeliumista, sen ensimmäisestä luvusta, jakeista 26, jakeeseen 34. Jumala lähetti enkeli Gabrielin Galileaan, Nasaret-nimiseen kaupunkiin. Neitsyen luo, joka oli kihlattu Daavidin sukuun kuuluvalle Joosef-nimiselle miehelle. Neitsyen nimi oli Maria. Tullessaan sisälle hänen luokseen enkeli sanoi, terve, armoitettu, Herra olkoon kanssasi. Maria hämmentyi suuresti näistä sanoista ja mietti, mitä tämä tervehdys mahtoi merkitä. Mutta enkeli sanoi hänelle, älä pelkää Maria, sillä sinä olet saanut armon Jumalan edessä. Katso, sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan, ja sinun on annettava hänelle nimeksi Jeesus. Hän on oleva suuri, häntä kutsutaan korkeimman pojaksi, ja Herra Jumala antaa hänelle Daavidin, hänen isänsä valtaistuimen. Hän hallitsee kuninkaana Jaakobin sukua ikuisesti, eikä hänen valtakunnallaan ole loppua. Mutta Maria sanoi enkelille, kuinka tämä voi tapahtua, kun minä en miehestä tiedä. Luukkaan evankeliumissa Jeesuksen syntymäkertomus laitetaan selvästi ajan ja paikan kehyksiin. Siihen aikaan antoi keisari Augustus käskyn. Luukas on myös noteerannut hallitsevan tunteen, joka liittyy Jeesuksen syntymään. Tuo tunne ei ole pelko, väsymys eikä turhautuminen, vaan ilo. Ilo tulee yllättävällä tavalla esille enkelin tervehtiessä Mariaa. Iloitse Maria, sinä olet saanut armon Herra kanssasi. Nämä sanat saivat Marian hämmennyksiin ja pohtimaan niiden tarkoitusta. Tuo tervehdys olikin erityinen. Tyypillinen hebreankielinen tervehdys olisi ollut shalom, eli rauhan toivotus. Vanhassa testamentissa siellä Sakarian kirjan luvussa 9 ja Sefanian kirjan luvussa 3 lopun ajan Israelia ja Jerusalemia tervehditään tuolla samalla ilon toivotuksella. On mielenkiintoista huomata, että näissä kohdissa Israel on henkilöitynyt nuoreen neitoon, tytär Sioniin. Sakarian kirjassa luvussa 9, sen jakeessa 9 on kirjoitettu, iloitse suuresti, tytär Sion, huudahda riemusta, tytär Jerusalem. Sefanian kirjassa luvussa 3, jakeessa 14 ja 17, siellä on sanottu, riemuitse tytär Sion, puhkeaa huutoon Israel.
Herra on pelastava sankari. Hän iloitsee sinusta suuresti. Hän tyynnyttää sinut rakkaudessaan. Riemuiten hän sinusta riemutsee. Koen sanoa jollekin ystävälle, että ilottomuus on saartanut sinut joka puolelta. Pyydä Herraltamme Jeesukselta apua, voidaksesi murtautua kokemaan iloa. Toiseksi katsotaan, mikä oli Marian vastaus. Maria oli viisas ja ajattelevainen neitokainen, jonka vastauksen voimme lukea Luukkaan evankeliumin luvusta 1 ja kestä 38. Minä olen Herran palvelijatar. Tapahtukoon minulle sanasi mukaan. Maria otti tehtävänsä Jeesuksen siunattuna äitinä vastaan nöyrästi ja kiitollisuudella. Hän ymmärsi, kuinka valtavan armon hän oli saanut Jumalan edessä saadessaan palvella häntä. Maria ei hetkeäkään kuvitellut olevansa erityinen tai toisia äitejä parempi, koska hän tiesi suuren tehtävän langenneen hänelle yksin Jumalan armosta. Tehtävänsä Maria otti vastaan kiitollisuudella, ei nurkuen, vaikka hän aavisti jo alussa, että Jumalan kutsun vastaaminen merkitsi hänen kohdallaan luopumista tavallisesta elämästä. Koen sanoa jollekin ystävälle, että Jumalan kutsuun vastaaminen sinun kohdallasi avaa ovet hengellisesti rikkaaseen ja jännittävään elämään, jota olet kaivannutkin. Astu rohkeasti elämäsi tarinaan. Raskaaksi tulemisella saattoi olla noihin aikoihin tuhoisia seurauksia naimattomalle tytölle, nuorelle naimattomalle tytölle. Hän jäi todennäköisesti loppuelämäkseen naimattomaksi, jos lapsen isä ei suostunut menemään hänen kanssaan naimisiin. Jos myös tytön oma isä hylkäsi hänet, hän saattoi joutua kerjäämään ja myymään itseään toimeentulonsa hankkimiseksi. Näiden riskien lisäksi Maria saatettiin pitää mielen vikaisena, koska hän kertoi tulleensa raskaaksi pyhästä hengestä. Kaikesta huolimatta Maria halusi tehdä Jumalan tahdon. Koenkin, että Jumala haluaa rohkaista sinua, joka olet saanut paljon ylen katsetta uskosi tähden sukusi keskellä. Jumala tulee siunaamaan elämääsi. Älä luovuta. Hän on puolellasi. Olet oikealla tiellä. Suostuessaan Jumalan tahtoon, Maria ei tiennyt millaisia mahdollisuuksiakin se toisi hänelle. Hän tiesi vain, että Jumala pyysi häntä palvelukseensa. Marian sitoutuneisuus Jumalan tahdon tekemiseen haastaa meitä tarjoamaan elämämme Jumalan käyttöön, vaikkemme näkisi lopputulosta tai vaikka se näyttäisi huonolta. Kolmanneksi tarkastellaan Marian kohdun merkitystä. Alkukielessä sanotaan Luukkaan evankeliumin ensimmäisen luvun jakeesta 31, sinä tulet raskaaksi kohdussasi, en kastri, ja synnytät pojan. Nykykäännöksissä tuo itsestäänselvä tosiasia, että Maria tuli kohdussaan raskaaksi, on jätetty kääntämättä. Tuo
jae 31 kuuluu näin. Sinä tulet raskaaksi ja synnytät pojan ja sinun on annettava hänelle nimi Jeesus. Tuo enkeli Gabrielin maininta Marian kohdusta ei ole itsestään selvä sattuma, vaan tarkkaan harkittu sanavalinta. Raamatun tutkijat ovat huomanneet, että maininta Marian kohdusta luo yhteyden Sefanian kirjan profetian tytär Sionista. Sefanian kirjan 3. luvussa jakeessa 17 todetaan, että Herra, sinun Jumalasi on keskelläsi. Ja jae loppuu sanoihin, hän sinusta riemuitsee. Tässä todetaan siis, että tytär Sion saa iloita ja riemuita, sillä Herra on sinun keskelläsi. Tuo sana keskelläsi on käännetty hebrean kielen sanasta kereb pe kirveka. Tämä sana kereb on merkitykseltään hyvin rikas. Se voidaan kääntää muun muassa sanoilla sisin, keskus ja kohtu. Näin ollen tuo Sefanian profetia voidaan kääntää myös siten, että tytär Sion saa nyt olla iloissaan ja riemuissaan, sillä Herra, Israelin kuningas, on kohdussasi. Näin ollen neitsyt Marian ei tarvitse enää pelätä yhtään, sillä Israelin kuningas ja Herra Jumala on sinun sisälläsi, kohdussasi ja kanssasi. Luetaan vielä Sefanian kirjan luvusta 3 jakeet 15-17. Herra on poistanut sinun tuomiosi, raivannut pois vihollisesi. Herra Israelin kuningas on keskelläsi. Ei sinun enää tarvitse nähdä onnettomuutta. Sinä päivänä sanotaan Jerusalemille, älä pelkää, Sion, älköt kätesi hervotko. Herra, sinun Jumalasi, on keskelläsi. Hän on pelastava sankari. Hän iloitsee sinusta suuresti. Hän tyynnyttää sinut rakkaudessaan. Riemuiten hän sinusta riemuitsee. Tässä oli neitsyt Marian ilon syy. Aivan ihmeellisellä tavalla Jumalan poika sikisi hänen kohdussaan pyhästä hengestä. Luukkaan evankeliumissa siellä sen 1. luvun jakeessa 35 meille sanotaan, korkeimman voima varjoaa sinut. Ilo ei jää vain äidin omaksi iloksi, vaan poika annetaan kaikille, jotka haluavat ottaa hänet vastaan. Koen sanoa jollakin ystävälle, että elämäsi suurin ongelma ja onnettomuus on tässä. Et ole vielä halunnut ottaa Jeesusta vastaan. Jää miettimään näitä sanoja. Jeesus tahtoisi muuttaa elämäsi suunnan. Yöllä paimenet saivat kedolla kuulla enkelien julistuksen, jonka löydämme Luukkaan evankeliumin 2. luvun jakeista 10 ja 11. Enkeli sanoi heille, älkää pelätkö, minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra. Myös ulkomaalaiset, idän tietäjät, saivat osallistua Israelin iloon. Neljänneksi mietitään, miten Jeesus haluaa tulla sinun elämääsi. Jumala puhui Marialle enkelin välityksellä, ilmoittaen Marialle Jeesuksen, Kristuksen, maailman vapahtajan äidin tehtävästä.
ymmärrämme, että tätä tehtävää ei ole annettu minulle eikä sinulle. Mutta minulle ja sinulle ja Tommille on annettu aivan oma tehtävä. Marian suhtautuminen omaan ainutlaatuiseen tehtäväänsä puhuttelee meitä. Jumalan tahtoa ei koskaan ilmoiteta siten, että se kumoaa tarpeemme olla Jumalasta riippuvaisia. Mikä Jumalan unelma elämällesi sitten onkin? Yksi asia on varma. Hänen tahtonsa elämällesi on enemmän kuin osaat pyytää tai ajatella. Jumala antoi minulle sisäisen varmuuden heti uskoon tulemiseni yhteydessä parikymppisenä, että Jumala on kutsunut minut kokoaikaiseen hengelliseen työhön. Tämä tarkoitti ajallaan sitä, että jätin vakituisen työni ja lähdin Raamattuopistolle Keuruulle opiskelemaan. Ja aivan kuin hyppäsin tuntemattomaan, luottaen kutsujaani. Ehdin olla vapaaehtoispohjalta työssä opinnoistani valmistumisen jälkeen noin vuoden ajan, ennen kuin minut kutsuttiin palkattuun työhön nuorisopastoriksi Kuopion helluntaiseurakuntaan. Kun Jumala johonkin kutsuu, hän pitää yksityiskohdista huolen. Nyt olen saanut olla kutsumukseni ammatissa jo 22 erittäin tapahtumarikasta vuotta. Jumalan armosta 4 eri seurakuntaa palvelen. Sinulle Jumalalla on aivan uniikki tehtävä myös. Ja koen sanoa jollekin ystävälle, että sinä tulet palvelemaan oman toimesi ohella Jumalaa. Se ei ole vähempiarvoista. Se on sinulle räätälöity tehtäväkenttä. Miten joulun Herra Jeesus Kristus haluaa tulla sinun elämääsi? Raamatussa Jeremian kirjan 31. luvussa jakeessa 9 sanotaan: itkien he tulevat, ja minä johdatan heitä, kun he kulkevat rukoillen. Tässä oli tilanne, jossa Jumala lähestyy kansansa ystävällisesti, ikuisella rakkaudellaan. Hän on halukas tekemään kaikkensa kansansa hyväksi, jos vain saa siihen luvan. Moniin syntiin liittyvien varoitustensa jälkeen muistutus Jumalan rakkaudesta on kuin henkäys raikasta ilmaa. Sen sijaan, että me suhtauduttaisiin Jumalaan pelokkaasti, huomaamme, että hän vetää meitä puoleensa rakkaudellaan. Olemme halunneet tässä puheessamme rohkaista sinua Marian tavoin vastaanottamaan sanoman Jeesuksesta, joka syntyi yli 2000 vuotta sitten, kuoli ristillä, sovittain verellään kaikki syntimme ja nousten 3. päivänä ylös kuolleista. Jeesus elää ja hän haluaa valloittaa elämäsi rakkaudellaan, aivan kuten vähäpätöisen Mariankin aikanaan. Olemme myös pohtineet Marian nöyrää asennetta Jumalan kutsuun. Minä olen Herran palvelijatar, tapahtukoon minulle sanasi mukaan. Aina kun vastaamme kyllä Jumalan kutsuun, siitä seuraa siunaus elämäämme, vaikka helppoa tietä ei olekaan meille luvattu. Marian kohdulla on erityinen merkitys. Herra, Israelin kuningas on kohdussasi. Ehkä mekin voimme olla synnyttämässä jotakin uutta Jumalan valtakuntaan. Mitähän Jumala haluaa synnyttää
tänä jouluna sinun elämäsi kautta. Viimeisenä mietimme, miten Jeesus haluaa tulla sinun elämääsi. Raamattua lukemalla, rukoilemalla, saamme tietää Jumalan tahdosta elämäämme. Marian elämä puhuttelee meitä joulun perään. Tomi Helsteen on pukenut jotakin siitä mielestämme syvällisiin sanoihin, joihin päätämme tämän puheen. Mikä on joulun salattu sanoma? Se, että suuri on kätketty pieneen, voima heikkouteen, valta palveluun, tasa-arvo rakkauteen. Valtava mysteeri, jonka voi löytää vain se, joka on sydämeltään nöyrä. Rukoillaan vielä. Kiitos, rakas taivaan Isä. Kiitos, Jeesus Kristus, että sinä olet tänäkin jouluna meidän kanssamme. Kiitos, Jeesus, että sinä olet suunnitellut meille ihan oman näköisen elämän ja tehtävän. Herra, siunaa ystävää, joka tässä hetkessä on rukouksin kanssamme. Anna koko taivaan voiman ja rakkauden ja kaiken sen hyvyyden, mitä sinussa Jeesus on laskeutua hänen ylleen. Anna parantavan voimasi olla tässä hetkessä läsnä. Kiitos, että sinä hoidat sisintä ja myös fyysistä olemusta. Kiitos, Jeesus, että tänä jouluna sinä et makaa seimessä, vaan sinä elät, toimit ja vaikutat. Tahdon oikein siunata ystävää Jeesus sinun nimessäsi ja veressäsi. Aamen. Me haluamme vielä Herran siunauksella siunata sinun joulusi. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Siunattua ja hyvää joulun aikaa ja uutta vuotta 2021.